too long. And I don't care if it's wrong. Karsinta-radalta on päässyt siis nämä neljä tästä eteenpäin kaikkein kovimmat neljät sieltä ensimmäisestä radalta. Näistä ensimmäisenä Settelin lammaskoira Blitz sekä Petri Heinonen Border Tiimistä. Seurataan tuota aikanäyttöä. Olisi nyt niin kuin mentävä vähän nopsakammin. Voisi varmistella itsellensä asemia. Hienosti varmistettiin pujottelu. Ja hienosti yleisö elää mukana, hienosti elää mukana. Jännätään, miten käy kontakteilla. Kontaktit otettiin varmasti, ei mitään merkkiäkään mistään muusta. Ja nyt käännytään sinne kohti tuota aukenevaa mutkaista vaali suoraan ja perillä ollaan. Aivan varmasti nopein aika, 37-26, näin Blitz ja Petri ottavat johdon. Suomen mestari 2018 Petri Heinonen, Settelin lammaskoira Blitz ja Border Agility Team. Hyvin hienoisesti, mutta näin se kilpailu on sitten häviten ja voittaen hopeaa. Settelin lammaskoira Cheno Niina Asunta, Jyväskylän Agility Team, Suomen mestaruus hopeaa. Iina Asunta, Chenon, Suomen mestarius, hopeaa, 2018. Kolmas sija, upealla kahdella radalla, -15.68, saavutti Jack Russellin terrieri Rumpa Virpi Koski Päijät-Hämeen Agility-urheilijat. Onneksi taputusta löytyy, kun musassa meillä loppu, mutta oikein paljon onnea kolmelle menestyjälle.